Was war, Schade, was war? Ja, so was wie Opa. Oikeelle, te tappuvat oikeelle. Musta häkkiä vasta nousi ylös. Nouse ylös vaan. Mene taaksepäin nyt. Mene taaksepäin, Antti. Sun pitää nousta ylös sieltä. Taaksepäin, Antti. Häkki on ihan takana. Antti, taaksepäin. Häkki vasta yli. Nyt taaksepäin vaan. Tee katkarapuja. Hyvä. Antti Harmo. Tarkkana. Aina sieltä. Enää päästä mauttamaan. Jos nouset ylös, niin päättäväisesti, Antti. Vähän vielä happea ja sitten asenteella ylös sieltä. Ja otat pystyä. No ja nyt pois sieltä. Nyt asenteella pois sieltä. Markki muraa. Varo. Nyt vasen kyynärpää alas. Vasen kyynärpää alas. Nouse vaan ylös häkkiä vasten, lantio eteen ja ylös sieltä. Heti kun kaveri nousee ylös, niin lantio eteen ja poppaat ylös. Hae vaan! Nyt Antti ylös sieltä. Nyt pitää lopetuksia tehdä. Yrittää ainakin, antaa mennä nyt se. Antti 1,5 minuuttia vielä. 1,5 jäljellä, Antti, nyt kaikki peliin. Nyt ei saa antaa peliin. Nouse ylös vaan sieltä. Älä päästä mauttaamaan. Nyt häkkiä vasten, escape. Jalat oikeelle ja häkin kautta yli. Jalat oikeelle ja lähdä selkää. Hyvä. Syödä pois vaan, hakkaa niin. Taistele nyt. Nyt ei saa antaa periksi, matsi lopussa. Vasen kyynärpää alas, Antti. Minuutti jäljellä, nyt kaikki peliana. Kerran ylös niin sieltä. Kaveri on ihan kukkio. Vasen kyynärpää alas. Et anna periksi nyt. Vasen olkapää alas. Vasen olkapää alas. Et anna periksi. Ei joutu 15 sekkaa. Et anna periksi. Et taputa nyt. Hyvä. Ei oo paljon enää. Pois vaan.
seisomaan. Nouse seisomaan. Käännyt vasemmalle. Time. Ja tämän ottelun voittaja kaikin tuomariäänin by unanimous decision, Chavdar Pavlov! Riiman hyvä fiilis lahjoittaa molemmille ottelijoille tuolta palkinnon.